Ja päivä. Se olisi 29. päivä perjantai ja Kanadan lähtö. Voi vittu miten iso sitä tuli. Kahden siellä Villellä on jäätelöt. Joo, meitä Joonas, Ville, minä. Tarkoitus olla 2 viikkoa. Ville vielä jääpi rohkeana 3. viikoksi. Mutta Joroissa mä näyssä tänään Helsinkiin huomenna lähtee lennot. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. No hei, täällä ollaan jo Helsinkiin rummautettu ja matkalla kuvailla, kun Suomen tiet olette nähnyt, niin hotelliin tultiin. Perus hyvä siistin näköinen lentokenttähotelli. Huomenna ei tarvitse kuin hissillä alas ja muutama minuutti kävelyä, niin ollaan porutelle. On kätevä. 18 tuntia lento lähtis. Että rupeapa jo vähän. No niin. Elikkä kentällä ollaan ja ensimmäinen pätkä olisi Helsinki Müncheni, Saksa ja siellä parin tunnin autossa, vajaa 3 tunnin lento. Parin tunnin autossa siitä Vancouveriin, rappa 10 tuntinen. Eka porukka pääsi jo Condessiin ja se autolla on Mare. Mitä Joonas miettii perässä? Mukava se on lähteä taas. Iso henkalainenkin. Joo. Eikä sitä saa jotta hyvää. Katsotaan. Oltais Vancouver Islandin puolella, josta ajellaan lautasta pihalle. Tunti 45 minuuttia näyttää ajomatkaksi. Oltais perillä. Laittaa olla asia äärellä niin sanotusti. Joo, majoitukset just tuossa saattiin. Ihan sama paikka kuin viime vuonna, niin mikäs täällä? Hei. Hei hei. Joo, yläpalkkani ja siinä kuule kämppäriveri juoksee. Tänne ei nousu vesi ja varmaan tuossa 3-4 aikaa aamuyöstä päästetään Kallaan. Ilta chillailut ja laitetaan kalastusvehkeet kuntoon ja varmaan Äppälistä 3 yöllä herätys. Tulee tapahtumaan hyviä asioita päästä yöllä Kallaan, niin sillä on ollut tosi kovia tilanteita yleensä aina. Mutta eipä siinä. Aloitetaan 2 viikon urakka. Ai saakeli. Huomenta. Maanantai 1.9. ja ensimmäinen täys kalastuspäivä. Siellä on on tehty leivät ja pekonit ja kananmunat ja on kahvit ja tuoremehut ja tuossa heräsin, olisi 3 aikaa aamuyöstä soinut kello, heräsin vähän ennen sitä ja se touhuilta ja nyt rupeaa olemaan lähemmäs 4 ja nyt se syyppään palasti loppuun. Pilkko pimmeä siinä on melkein vielä, mutta
lähdette jo heittämään, että edellisvuosista tätä on hyvää kalastusaikaa. Eikä tänään tapahtuu hyviä asioita. No niin, huomenta. Näytän tämän ohtavalo tähän palloon, tuolla pojat mennä. Näytän tämän pinnoilun. Tuonne sitä pitäisi ruveta nakkaamaan. Siinä et näe perhoa, et näe, mutta sieltä se selkärangasta tulee. Joo, ei maha näkyy mitään. Eka kalaa villellä kiinni vähän aikaa heitin. Kyllä me nyt varmaan ollaan varttituntia. Mennään kattoon, laitetaan lamppu tuossa päälle, kun rupeaa olemaan kalaa lähempänä rantaa. Ei vittu, tätä sitä on auttanut taas vuoden. Ei vittu, kun teillä on tää mutaalikko. Tää on kyllä ärsyttävä. No niin. Ensimmäinen suupuolen kingi kiinni. No, se varmaan semmonen 85 ehkä. Perkele, onko kirkas? Tosi nätti ja kirkas kala, ei oo hyvin tummentunut. Ai saakeli. Tämän takia tänne tullaan joka vuosi uudella ja uudelleen. Sotta jottu, piitottu. Ei sieltä läks. On. Kommeta möllykkeen jumalauta. On se aika isokin kaikille lisäksi niinku. Tässä kattoo. Näytäpäs, mulla on oma valo. Katsotaan nyt eka kalan mitat sitten. Ekaan kalan mitat aina otetaan kyllä. Saadaan löytyä niinku pohjat niin sanotusti. Ysi-kuusi. Siinäkö? 94. 94. Jumalauta. Melkein metristä pölliä heti kun reissun kärki. Joo, 94 kaveri. Hyvä kirkas kala. Laskettahan vaan takaisin kaveri. Joo, se on aivan ruvennut valostumaan. Aika paljon ukkoa. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 kalaa. 17 ukkoa näkyy tästä. Taas näköjään tämmönen vuosi, mutta eipä se pitää yrittää mahtua. No, harmillisesti 4 tuossa itse karkkuuttana. Jooniksella taisi olla 1 ja Ville on saanut 2, tuossa oli se 94, mikä tuli Vilmille ja sitten oli saanut tuossa Joonaksen kanssa oli väsyttänä, niin 99 senttiä alkoi olla 56 ympärystä. Ei vielä metri, mutta nämä on tommonen 99 jo ekalle päivälle ja ekalle muutamalle tunnille niin aika kova. Mutta eipä siinä. Jatketaan yrittämistä. Antaa vaan. Joo, tultiin tähän itellä ei tonne mahu heittämään, tultiin kahtomaan miten Villellä sujuu täällä. Olisiko ollut 5. heitto, niin sieltähän vain jysähti kiinni. Joo, kyllä täällä hyvin on kallaa. Sitten ei sieltä hoida. Sattuu vain kohiin. Hyvä kylä. Äsken oli se kala meni niin ylös, mutta perha meni heti. Perha meni siinä ja se
toinen otti se irti, niin että kalaa irti toista siimaa. Oli vielä kiinni, koska tuli jumi vähän kellaan. En tiedä, onko se nyt kulussa. Onko se mennyt sitä jossakin alta? Toivottaa, että ei oo. Mua ei mitään. Mua ei näe aina mitään. Fish coming upstream. Naavirta riittää hamuut. Ja jossain vaiheessa mielessä muuttaa ja alasta lulloo takaisin. Sieltä se tulloo suohan pyrstistä. Älä vielä suu. Vielä. No niin. Sieltä taas nätti kirkas kala. Ui. On. Suussa on kiinni. On hyvin ärsyyntynyt. No, yksi. Muutama päivä ollut jo johdessa. Hyvin on kiinni Sieltä ne vaan naps. Kyllä. Oli aamun 5. Joo, Villellä on ollut vähän. Samalla perholla vittu tämmönen iso jonkkeri liitsisysteemi. Niin musta ihan ei oo mitään vittu flashoja, ei mitään. No niin. Joo, katsotaan, otetaan muutamat kuvat varmaan ehkä ja lasketaan kala takaisin. Joo, tossa ensimmäisen oman kalani karkkuutin. En ihan varmaksi nähnyt, onko suukalaa vai ei, mutta sitten karkas ja tuossa rupesin selvittämään vehkeitä, niin se on Joonas siinä, kuule tulee perässä tuosta yläpuolelta. Väsyttää, Ville on tuossa. Ai, pääs irti, pääs.